Voiko elintarvikevalvonnasta selvitä hengissä? Ja tämä otsikko kyllä herättää paljon keskustelua ja varmaan jokaiselle tietynlaisia tunnetasoja. Ja mä ajattelin näyttää tämmöisen sunnuntain Lapin kansan tässä alussa. Tässä on yksi alueellinen leipomoyrittäjä ja täällä on tavallaan kerrottu hänen taistelustaan byrokratian hampaissa. Eli tämä otsikko on aika puhutteleva ja aiheuttaa kyllä niin kuin mietintää siihen, että mikä on suhteellista, mikä on niin kuin semmoisella tasolla, että se on riittävä turvallisuuden kannalta, mutta sitten kohtuullista yrittäjän kannalta. Mä vielä semmoisen sanon, että miksi mä tähän uskalsin tulla puhumaan, kun puhutaan valvonnasta, niin aikaisemmassa työelämässäni on toiminut Rovaniemen kaupungilla elintarvikelaboratoriossa, ja se on ollut tavallaan semmoinen rajapinta yrittäjien ja valvonnan välillä, jolloin mulla on niin kuin näkemystä neutraalilta osa-alueelta siitä, mitä on yrittäjänä oleminen ja toisaalta mitkä ovat valvonnan vaatimukset. Elintarvikevalvonta, niin sehän ei ole pelkästään viranomaisvalvontaa. Ja se on hyvin pitkälle ja yhä enenevässä määrin tämän toimijan omaa valvontaa. Ja eikä yhtään vähäisenä, mutta aika merkittävänä osiona on meidän lopputuotteen käyttäjät ja asiakkaat, eli ne on yksi osa sitä valvontaa. Ne antaa feedbackia sinne, että miten me ollaan tuotettu ja minkälaisia tuotteita. Ja viime kädessä ne äänestävät sitten sillä, että jos me ollaan myyty tai tuotettu huonoja tuotteita, niin niitä ei lähdetä edes ostamaan. Mä juun täällä. Mulla on aika monta diaa ja tämä aihealue on aika laaja. Mä teen semmoisen läpileikkauksen tähän valvontaan ja pyrin valottamaan erilaisia näkökulmia, että en niin kuin yksittäin sen viranomaisvalvonnan näkökulmasta, vaan niin kuin eri kanteilta asiaa. Ja mä yritän pitää itseni kurissa, että mulla on täällä tämmöisiä papereita, että mä muistan, että mä en sivua hirveästi tässä aihealueessa. Mitä tähän elintarvikevalvonnan kokonaisuuteen kuuluu, niin tosiaan tässä on ne asiat ja mikä on sitten toimijan vastuu. Eli ensisijastahan on, että me tuotetaan turvallisia elintarvikkeita, mutta toisaalta määräysten mukaisia, eli meillä on aikamoinen lainsäädäntö elintarviketuotannon takana. Ja mistä tosiaan tuo yrittäjäkin tuossa puhuu, on se byrokratia ja se tavallaan, että mitä kaikkea siellä on, mitä heidän yrittäjän täytyy hallita ja osata. Ja lakisääteisesti yrittäjällä täytyy olla toimiva omavalvontajärjestelmä. Ja viranomaisvalvonta on tällä hetkellä lähinnä sitä, että viranomainen tavallaan tarkastaa sen omavalvonnan toimivuutta. Eli painopiste on tosiaan siellä yrittäjällä ja yrittäjän omavalvonnassa. Ja tässä on sitten näitä valvonnan toteuttamisen keinoja, eli neuvonta ja ohjaus on tullut yhtenä osana valvontaa. Meillä on ollut jossain vaiheessa sellainen kulttuuri, että viranomainen tuli käymään siellä tarkastuskäynnillä. Niin se koettiin semmoiseksi asiaksi, että puolin ja toisin, että viranomainen tulee tosiaan tekemään tarkastusta. Mutta meillä on kääntynyt jossain määrin tavallaan se ajattelumaailma siihen, että tällä hetkellä valvova viranomainen, niin sillä on oikeus myös tehdä tämmöistä neuvovaa ja ohjaavaakin toimintaa.
sitten nämä pakkokeinot, niin nehän ovat aivan ääritilanteita, mutta välillä niihinkin tosiaan valvova viranomainen joutuu sitten menemään. Sitten meillä on elintarvikelain mukaista valvontaa, ja tässä on tavallaan meidän tämänhetkinen tavallaan valvonnan rakenne. Mä en lähde tätä käymään tarkemmin läpi, mutta semmoisen huomion tähän tavallaan, että niin meillä on tapahtumassa suuria muutoksia tällä hetkellä. Ja muutoshan ei tapahdu, ellei ole joku paine siihen muutokseen. Ja nyt selkeästi meillä on olemassa tarve siihen muutoksen, ja mikä yleensä on syynä, niin se on monesti raha. Eli meidän valtiotalous on aika huonossa jamassa, ja se antaa heijasteita sitten tähän valvontaankin. Ja täällä on esimerkiksi avilla tapahtumassa muutoksia. Kunnissa on tapahtunut merkittäviä muutoksia ympäristöterveydenhuollon osalta, eli on tullut tämmöisiä alueellisia yhteistoiminta-alueita, joissa on useampien kuntien terveysvalvonnat yhdessä. Sitten riskiarvioinnin käyttö valvonnassa. Niin elintarvikevalvonnan puolella riskiarviointi on tullut semmoiseksi asiaksi, että se pitäisi olla periaatteessa ihan lain säätämisestä sinne yritysten toimintaa saakka vaikuttavaa toimintaa. Eli mietitään, että mitkä on niitä todellisia riskejä, ja lainsäädännön näkökulmasta niin meillä on kansallisia lainvalmisteluja, ja sitten on EU-tason lainsäädäntöä. Ja EU:stahan tulee niin kuin komission asetukset meille, jotka on aika määrääviä, ja sitten tulee direktiivit, jotka on niin kuin tämmöisiä ohjeellistavia. Ja se, että miten me niin kuin otamme niitä kansalliseen lainsäädäntöön, sitten minkälaisessa muodossa esimerkiksi direktiivit on, vaikuttaa siihen, että minkälaista meidän elintarvikevalvonta on. Sitten on tämmöinen strateginen suunnittelu, ja esimerkiksi tämä salmonella, niin se on ainoa nyt tämmöinen poikkeus, mikä meillä on niin kuin sallittu. Meillä on tiukempi salmonella valvonta, mitä muissa EU-maissa. Ja tähän strategiseen suunnitteluun sisältyy resurssien määrittäminen, että minkälaisia resursseja meillä on käytettävissä niin kuin siellä valvonnan puolella. Ja sitten, että minkälaisia riskejä on, että miten kohdennetaan sitä valvontaa mahdollisimman hyvin oikein. Ja valvontaan sisältyy sitten, joka on ihan tämmöistä käytännön tason valvontaa, niin tämmöinen suunnitelmallisuus. Eli nyt tälläkin hetkellä meillä on olemassa oleva ympäristöterveydenhuollon valvontasuunnitelma, ja sen mukaisesti nämä terveystarkastukset esimerkiksi suoritetaan, eli siellä on semmoisia painopistealueita, eli niidenkin avulla esimerkiksi yrittäjä voi miettiä sitä omaa valvontasuunnitelmaakin. Niitä voidaan käyttää apuvälineenä. Ja tällä suunnitelmallisuudella pystytään kohdentamaan resursseja oikein. Sitten meillä on erilaisia vaatimuksia ja suosituksia liittyen tähän, mikä sitten tavallaan ohjaa sitä meidän toimintaa. Sitten riskien huomioon ottaminen, niin kun lähdetään määrittämään riskejä, niin pitäisi ottaa huomioon toimijan harjoittamaa, tai se elintarvikealan toimijan harjoittaman toiminnan luonne ja laajuus. Eli missä määrin tuotetaan jotakin, minkä tyyppistä se on, ja minkälaiselle tai kuinka suurelle niin kuin asiakasryhmälle se tuote menee, onko siellä allergeeneja tai jotakin muita tämmöisiä asioita, jotka niin kuin lisää sitä riskiä. Ja toisaalta tällä hetkellä pitäisi olla ehkä enemmän uskallusta käyttää tätä toiminnan luonteen ja laajuuden pohjalta tehtävää riskin arviointia, että mihin sitä valvontaa suunnataan.
Tämänhetkiset valvonnan painopisteet, niin kuluttaja ei saa johtaa harhaan, eli sen estäminen on yksi tämänhetkinen kohdealue, johon tosiaan viranomainen käyttää resursseja sitten. Ja tuotteiden aitous ja totuudenmukaisuus tuotteessa ja markkinoinnissa täytyy olla niin kuin tavallaan, ja se on niin kuin toimijan vastuulla, mutta ne on niin kuin niitä alueita, joita seurataan. Ja turvallisuuden varmistaminen, ja tähän sisältyy jäljitettävyys, asiakirjojen oikeellisuus, pakkausmerkinnät, sitten mikrobiologinen ja kemiallinen elintarviketurvallisuus. Tähän olen koonnut tällä hetkellä elintarvikealan toimintaan vaikuttavia säädöksiä. Tämä ei ole välttämättä tyhjentävä, mutta se, että minkälainen viidakko yleensä yrittäjällä on vastassa, kun lähdetään elintarvikepuolen toimijaksi, niin se ei ole ihan helppo. Ja sitten kun katsotaan tätäkin luettelua, niin tästä kaksi viimeistä on tällä hetkellä muutoksen alla. Pakkausmerkintöjen osalta on tullut 2011 direktiivi, joka on nyt siirtymäajalla, ja ensi vuoden alusta sitten pakkausmerkinnät täytyy olla sitten kunnossa, ja ravintomerkintädirektiivi on myös muutokseen alla. Eli täytyy yrittäjän olla tietoinen myös sillä hetkellä tapahtuvista muutoksista. Eli kaiken kaikkiaan toimijalta vaaditaan paljon, sitä ei ole kieltäminen. Ja toimijalla yhä enenevässä määrin on vastuu siitä omasta toiminnasta ja näitä tukijärjestelmiä tavallaan lakisääteinen omavalvonta, joka perustuu tuohon Hazard Analyze and Critical Control Point -periaatteeseen. Ja sitten on tämmöisiä muita tukijärjestelmiä, esimerkiksi jätehuolto voi olla yksi sen toiminnan ympäristösuunnitelma. Eli siellä on tämmöisiä, jotka ei tavallaan varsinaisesti siihen toimintaan vaikuta, siihen elintarviketuotantoon, mutta ovat linkitetty siihen yrityksen kokonaistoimintaan. Sitten on hygieniaosaaminen, eli siinä vaiheessa kun suunnittelee elintarvikealan yritystä, niin hygieniapassi on yksi sellainen, että se on hyvä olla suoritettuna. Ja sitten tämä edellisessä diassa sanomani, että tosiaan nämä säädökset, niitä on paljon ja toisaalta ne ovat muutosten alaisuudessa tälläkin hetkellä, että muutoksia on aina tiedossa. Mä en tätä lähde sen tarkemmin käymään läpi sitten, mutta se, että esimerkiksi tämän pakkausmerkintöjen osalta tulevat muutokset on olleet hyvin paljon keskustelualla viime aikoina, ja yrittäjän näkökulmasta se on aika haasteellinen siinä mielessä, että täytyy hallita se pakkauslainsäädäntö, joka ei ole ihan helppolukuinen. Ja toisaalta, kun ajatellaan tämmöistä pakkausten muuttamista, niin se meinaa yleensä sitten, että siinä täytyy tehdä ihan uudet niin kuin pakkaukset. Toisaalta se asiakasisältö, ja siihen sisältyy aina taloudellisia kuluja. Eli se ei ole kauhean halpaa toimintaa lähteä muuttamaan pakkaukset niin kuin ajantasaiseksi. Ja sitten semmoinen ehkä lainsäätäjien, tai siinäkin on oikeastaan kaksi näkökulmaa, että nämä kaikki muutokset ei tapahdu samaan aikaan. Eli siinä tapahtuu tietyiltä osin, mutta yrittäjän näkökulmasta, jos lähdetään tekemään sillä asteittain, niin se meinaa aina lisäkustannuksia, koska silloin ne asiat eivät ole heti siinä uudessa pakkauksessa, vaan taas joutuisi tekemään muutoksia. Ja toisaalta se antaa myös niin kuin liikkumavaraa siihen, että kaikki ei tule yhdellä kertaa, eli siinä on kuitenkin semmoinen joustovaraa sitten olemassa, että jos siellä ei nyt ihan kaikki sitten ole siinä pakkauksessa sillä hetkellä, niin siinä voi kahtoa, että mitkä niistä asioista, jotka nyt astuu voimaan, on ja mitä siinä niin kuin vaaditaan lisää sitten myöhemmin.
valvonnan näkökulmasta, niin ei tämä ole ihan helppo asia senkään näkökulmasta. Eli se vaatii tietyllä lailla maltillisuutta. Eli nyt tosiaan vuodenvaihteen jälkeen, kun pakkaukset pitäisi olla uuden lain mukaisia, niin se, että jos ne eivät ole niin kuin heti sen lain voimaantulon jälkeen, niin onko se sitten riski elintarvikkeen turvallisuuden kannalta, niin voi niin kuin tavallaan valvova viranomainenkin miettiä, että minkälaisia ukaaseja lähdetään antamaan sitten. Eli tämä riskiperusteisuus huomioiden joustavuutta niin kuin minun mielestä olisi niin kuin ihan järkevää ottaa käyttöön sitten viranomaistenkin tämän lainsäädännön muutoksen myötä. No meidän valvonnassa on tapahtunut muutos. Eli meillä oli ennen tämmöinen vaatimusten ja säädösten mukaisuuden arviointi, eli onko toimija toiminut lain mukaisesti. Ja tuotteiden arviointi, ja tämä tuotteiden arviointi meinasi käytännössä sitä, että silloin kun mä elintarvikelaboratoriossa olin, niin sinne virtasi näytteitä. Eli katsottiin mikrobiologista laatua ja myös kemiallista laatua. Nyt tällä hetkellä tämä valvonta on kääntynyt enemmän tähän riskiperusteisuuteen ja ennaltaehkäisevään valvontaan, mikä on toisaalta hirveän hyvä alueellisesti, että siinä vaiheessa, kun elintarvikelaboratorion toiminta täältä loppu, niin täällä ei ole elintarviketutkimusta tekevää laboratorioa, mutta nyt lakisääteisesti pystytään siirtämään sitä painopistettä ennaltaehkäisevään valvontaan, jolloin jos on hyvä oma valvonta, niin niitä analyysejä ei välttämättä tarvitse tehdä kuin poikkeustilanteissa. Tuossa entisessä järjestelmässä ongelmana oli resurssit ja todentaminen, korjaavat toimenpiteet, tasapuolisuus, vaikuttavuus. Siellä oli paljon ongelmia, koska se ei varsinaisesti kohdentunut siihen tekemiseen, vaan siihen, että hoidetaan lain mukaisesti, että laki tavallaan tulee täytettyä. Mutta nyt tämä nykyinen valvonta kohdistuu riskitekijöihin, epidemiologiseen seurantaan, kontaminanttimonitorointiin, ympäristötekijöihin, toimintahistoriaan ja poikkeamiin. Ja nyt kun se kohdentuu esimerkiksi toimintahistoriaan, se tuo lisää joustomahdollisuutta valvontaan. Eli jos on toimittu hyvin, ei ollut ongelmia, ei ollut poikkeamia, niin siinä vaiheessa voidaan miettiä, että minkälaisella volyymilla, mittakaavalla sitä valvontaa suoritetaan ja kuinka usein siellä yrityksessä sen jälkeen. Sitten ennaltaehkäisevää valvontaa, niin oma valvonta on sitä, että toimija varmistaa vaatimusten toteutumisen, eli kun hänellä on omavalvontasuunnitelma, niin katsotaan, että asiakirjat on kunnossa, reseptiikka vastaa sitä, vaikka niin kuin pakkausmerkintöjä ja sitä ilmoitettua. Eli siellä ei, kun vaihdetaan vaikka joku raaka-aine, niin siinä vaiheessa katsotaan, että sinne ei tule esimerkiksi allergeenejä sen uuden raaka-aineen mukana. Ja sitten hyvät tuotantotavat. Tarvittaessa on vain näytteitä. Ja viranomaisvalvonta, niin hyvin suunniteltu ja toteutettu niin kuin valvonta, ja se painottuu siihen suunnitelmallisuuteen. Sitten, että toimintahistoria tunnetaan, ja sen mukaan myös joko vähennetään tai lisätään sitä valvontaa kohteessa. Poikkeamat ja niiden kuvaaminen, niin ne lisää sen prosessin hallittavuutta, jolloin jos jotakin tehdään, niin tavallaan yrittäjä kuvaa sen oman toimintansa, jolloin sen viranomaisenkin on helpompi olla niin kuin perillä tavallaan siitä, että mitä siellä yrityksessä tapahtuu. Ja tässä on kriittisten kohtien hallinta, eli raaka-aineet on aina yksi kriittinen osa-alue, että minkälaista tavaraa tulee sinne yritykseen, se reseptien oikeellinen hallinta, oikeellisuuden hallinta, eli jos vaihtuu raaka-aine, niin tiedetään, että onko siellä esimerkiksi joku allergeeni tai joku sellainen aine, joka täytyy ilmoittaa sitten pakkauksissa. Ja sitten oman prosessin hallinta.
Mun täytyy sanoa semmoinen, mä tein 10 vuotta töitä yhden yrityksen kanssa ja kävin tutustumiskäynnillä. Se työ oli pitkälle sitä, että se oli tämmöistä sparraamista siihen, että he ymmärtävät, että se oma valvonta on heille niin kuin itselleen kohdentuvaa ja sen tavallaan se on niin kuin osa sitä laatua ja he eivät tee sitä viranomaisille. Mä tosiaan kävin tutustumiskäynnillä hiljan tässä ja täytyy sanoa, että oli ilo käydä yrityksessä, jossa se laatu oli otettu omaksi. Se oli osa sitä brändiä ja osa sitä tavallaan sitä tuotetta tällä hetkellä. Ja se ei ollut pelkästään sitä omaa valvontaa, vaan oma valvonta oli osa heidän laatujärjestelmää. Ja tämä oli elintarvikealan yritys. Semmoinen kysymys vielä, tämmöinen oiva järjestelmä on, niin onko oiva oikeudenmukainen? Niin meistä suuri osa on kohdannut oivan. Oivassa tapahtuu nyt muutoksia ja se siirtyy nyt elintarvikehuoneistoihin ja elintarvikealan laitoksiin. Ja tämä on erittäin haasteellinen valvonnalle ja koko elintarvikesektorille. Ja oiva sinällään, jos ajatellaan, niin se on hyvin yksinkertainen. Eli siinä on yksi sivu jossakin oven pielessä tai hymiö, joka kuvaa sitä arviointia. Valvova viranomainen käy siellä tilassa, niin hänellä on 5-sivuinen arviointikaavake. Ja hänen työn taustalla on 170 sivua tietoa, joka hänen täytyy tavallaan niin kuin hallita, kun hän menee tekemään arviointia. Eli tämä tuo yhdenmukaisuutta, mutta se on myös haasteellinen. Ja uusia haasteista tuo tämä globalisaatio. Eli meidän elintarvikeketju on hirveän pitkä. Lähiruoka on yksi semmoinen, jolla pystytään sitten lyhentämään tätä ketjua. Ja semmoinen asia, mikä on tullut valvontaan, on tämä petoksellisuus elintarvikeketjussa. Ja se voi olla missä vaan elintarvikeketjun vaiheessa. Ja varsinkin se, että me ollaan nyt kansainvälisessä globaalissa maailmassa, eli elintarvikkeet tulee hyvin kaukaa, niin se tosiaan voi olla vaikka missä vaiheessa se petos tavallaan. Ja tämä on ihan uusi ilmiö tullut meille. Tässä on muutama esimerkki siitä, että minkälaisia on ollut viime aikoina. Eli selviääkö hengissä, niin se on tosiasia, että toimijan vastuulla on, mutta ehdottomasti yhteistyössä, hyvässä hengessä, rakentavasti viranomaisten ja eri tahojen neuvonnan, koulutuksen kanssa turvallisia, terveellisiä elintarvikkeita. Eli tavallaan se yhteistyön merkitys nousee tässä, että yrittäjä ei olisi yksin. Kiitoksia Minna, hengissä selvittiin ainakin tästä.